Oliko sulla mitään nyt sitten jotakin? Nyt painettu. Onko siellä näytössä semmonen punainen pallo? On. Oikeassa yläkulmassa? Juu. No niin, hyvä. Sitten se tallentaa. No niin, nyt sitä ajetaan sitten uudella autolla, vanhalla Supralla. Ensimmäinen Toyota muuten, mikä mulla on koskaan. Miltäs vielä me tuntuu istuttu etupenkillä? Kivalta. Joo, olisi kiva kun olla mussikkia, mutta kun radiosta ei ole antenni toiminnassa ja ei ole muistitikkua eikä mitään levyjäkään, eikä levyä kyllä pysty soittamaan, mutta kuunnellaan tuota kuutoskoneen perinää sitten, kun ei oo. Ja sitten voidaan kuunnella mun puhelimesta Laura Voutilaista. No joo, sitä voidaan kyllä kuunnella. Nyt mä näin teillä. No niin, käännä se. No niin, nyt sinä näet kuvaavissa. No niin. Joo, no niin, nyt tässä ajellaan moottoria teillä Supralla kotiin. Ajellaan ihan rauhassa, voit se ajaa vähän kovaa jopakin, mutta totutellaan nyt tähän uuteen rotteloon vähän se, että miten tämä oikein kulkee. Kuvaatko vähän tuonne päin, että miltä käännät tuonne eteenpäin sitä kameraa, että miltä tämä auto näyttää siitä. Lamputkin ja mitäs muuta sitten? No niin, tämä kuuluu. No niin, sieltä pitää.